Tervetuloa kokkeen, me tehdään runeperitorttuja. Näihin me tehdään vähän runeperitorttuja. Tää haattiin, eli taitaa voita, joo, voita viisi. Katsotaan mitä eka piti tehdä. Vatkaa voi ja sokerit vaan. Sokeria vaan, voi ja sokeria vaan. Eli mun täytyy sulattaa tuo... Voi sulattaa aika. Nähdään kohta puoli. Tuotaan voi. Eli tervetuloa tähän jokkihan. Niin, nyt tehdään tuo voi tonne. Yksi tesi sokeria. Katsotaan miten on nyt tuota mun tekeminen. Lakataan valottina. Okei, jes. Emä ja sokeria. Noin tuon teette. Vanillisokeri. Vanillisokeri, se on jossain täällä meillä. Vanillisokeri. Vanilli. On se nyt vanilli. Vanillisokeri. Vanillisokeri on tässä. Yksi vielä siitä testiä. Miten mä tää... En mä tiedä mitä tää on testiä. A. Lusikka. Ja sillä laitetaan testimittaa. Siinä on yksi tesi.
aika muuta maistaa, kun tää rupee maistumaan. Yksi kananmuna. Pehmeä on 11-2 desiä. Ne on näitä kaikki voi tonne. Ne voi tehdä niin paljon. Tää ei nyt kädä lämmöstä voi. Voi perhaa. Tarviko ohje mulla? Mantelijauhetta, pipari tai keksimuruja. Ei oo. Pipari tai keksimuruja, leivinjauhetta. Leivinjauhetta on sinne nyt. Leivinjauhe. Tossa näkyy leipijauha. Ja missä meillä on se? Yksi teelusikka. Niitä on tämä. Kardemummaa. Tää kaakamalla kun... Sitten.
kauhukermaa, tortun keskelle. Kauhukermaa. 1-3 desia. Kauhukerma, tää on. Tää on kermaa. Nyt vesivettä nyt on. On jalkoksissa. Kolmata yksikä. Katsotaan miten. Tuohon on kattoa. Kaikki siinä kehossa. Nyt aina vaan mennään matkaan ihan. Vähän jälkoudessa päätin. Vatkaa voi ja sokerit vaahdoksi. On. Lisää huoneen lämpöinen muna samalla vatkaten. Yhdistä kuivat aineet. Oho. Sekoita ne taikinaan kerman kanssa vuorotellen. Annostele reilu puolet taikinasta voideltuihin ja korppujauhotettuihin runevärin torttuvuokiin. Jaha, nyt vielä on valmis. Tämä on valmis. Kuka kysyy merkkeitä? Tuolla näyttää. Nähdään kohta uvattu. Nyt on voidettu tuo. Sitten korppujauho siihen. Jos mä antan auki tämän korppujauhon pussi. Tai avattu. Miten se, mä en ymmärrä, miten se saadaan se korppuohon tuohon. Mä en silti. Kuka osaa tietää, miten kauppa on? Tiedä sulle se. Tuun kessaan ja lähtee! Työmältä.
Tää on kyllä vaikeeta. Niin joo, nyt mä tiedän mitä se on. Tähän tää läkkimään näitä. Perkele. Tai tilata. Tiedä. Missä se oli? Läkkimään näitä. Näinhän kohta ihan vuokon täällä. Tää kestää niin kauan. Sitten uuni lämpee noin 170 asteista keskilämpöön. Niin 175. Tuo melkein tossa. Tää on lämpee se kuulit sinusta. Näinhän kohta uudetaan. Niin tää on uuni nämä. Tätä ei puolet muuttumaan. Ja innen puuttuu tuo välikkö. Alo, tasa. Jätä melkein. Tällä vielä liikuttaa. Moi. No, tervetuloa noin kohta varmiit nuo Berlinolu. Tänne, kuten oli ikään nimeltä, Nurepäri torput. Kohta valmiita tullaan uunissa ja en ole koskaan oikein tehnyt näin Berlinolu. Ruopelitortuja tehdä koskaan. Tein ennen ikinä. Tai ikään kerran. Mä teen oikein näitä. Ja mä onnittuu, niin mä voin ostaa vähän aineosia lisää. Tehdä lisää ja myytiä. Ei vaan. Myytiä, en mä myy näitä. Nyt vielä tehdä, joku ihminen ostaa ja haluaa. Sanotaan, että mä myyn. Sen verran on paketti hinta. Vaan maksaa on tuo aumatta per tuo ruopelitortu. Maksaa. Mitä mä oon myönnä, mutta... Myy enää varmaan. Sinne ja tuo. No pitää tostuttaa vielä nuo jutut, niin me tehdään se homma. Niin me tostuttaa vähän tänä piinajutulla tostuttaa tämä. Jotta meillä on muuta kuin tuolla tämä. Tämä ei korkeaa siihen, vai kostuttaa sitä.
tolleen yksi konne ja sitten sama juttu tohon. Tonne noin. Sille. No niin, se valmiita. Lähdään suuta. Tervetuloa nyt se kuortus. Eli tässä eka yksi käsi tätä. Tomusukkeria. Yksi käsi. Mitä me yksi käsi saadaan tästä? Mitä yksi tesi täällä? Siinä on paljon yksi tesi. Siinä tätä kaksi ruokaluhikkaa. Kylmää, ihan kylmää vettä. Kaksi ruokaluhikkaa, mutta... Yksi. Tämä sekoitetaan tänne. Pikkuhiljaa voitta. Riukautta vaikka lisää. Ja se tuntuu sitten luusita. Laista kyllä. Vielä voi laittaa. Voisi kevyyttä lisää, mutta ottaa. Niin tai jotain. Ja vielä vähän. Nyt on hyvä. Hipiä toinen asia. No meillä on tässä nämä. Olehan voi käydä ihan niin paljon haluutta tossa. On ilo välit. Nähdään kohta uudet. Meillä ei mitään pöytää mitä pöytä on, mutta nyt kun otetaan nää irti, niin yksi kerralla täällä otetaan irti täällä. Tätä päättää ihan tälleen irti täällä. Juuri näin irti. Tittua tonne vaan. Yksi kerrallaan asetellaan tuohon lauselle. Ja se on mistä jäi tuota, niin ota mutta. Tulee kippaa
tohon, niin mä pidin kipaa tohon. Kipaa tohon päälle. Mä en ikinä tehnyt näitä. En koskaan tehnyt. Että kehny on kehny, niin kyllä sitten on osannut tehdä. Näin on se mahun nämä. Mitä on tuo vähän isompi lauta? Iso rivinen. Mitä tuohon? Viimeinen. Sitten me puhuttu hillon vielä. Voi perse, Leila. No on buffinkin vuolata tehty. Suurepeli tortut. Vielä koossa. Eli avataan hillopurkki. Ensin laitetaan tästä. Ihan niin lähellä pystytään. Ja pikkusen tää on helpompi katsoa. Ihan pikkulusikalla. Ja valutetaan ihan tuohon ympärille tähän näin. Tämä. Katsotaan miten se onnistuu. Ihan ympäri tälleen. Ihan kaikinen hilpaita. Tässä voit olla tuo pursui vähän parempi. Koska meillä ei tää pursuit oo. Mä ehkä ostaa sen. Mutta hei, tuosta nähdään kohta uudetta kohta vähän. Mä olen päässyt enää te hillon niihin päälle. Eli hillo päälle, enää löytä hillo päälle, vaan nokalle hillo. Vää? Mennään nyt oikein. Ei voi onnistua. Eli toi tämmönen. Mä hieman nopeutuu. Mä nopein vaan tonne, kun meni karkkaa pitää tuolla. Tää hiron kanssa meni karkkaa. Mut on hyvä, että se oli karkkaa. Lempä äidillä, että en tiedä jääkö minä, että juuri tiistä. Nyt otin vihe. Virhe. Viimeinen. Nikaalia. No tässä. No moi. Nähdäänkö uudestaan. Jos on muuta. Tervetuloa kaikki uudestaan. Tervetuloa. Siinä oli.